No niin, liekka ollut. Tänään ollaan pikkusen eri paikoilla kalassa kuin yleensä. Ja jätin kalavaimo Veikon Suomen puolelle ja lähdettiin tänne Cape Townin kapkaupunkiin Etelä-Afrikkaan kalalle. Täällä ollaan oltu viikkoreissussa ja tänään katsotaan pikkusen, että millä tavalla on paikallinen jutikka purulla. Nyt on off-season tommoselle isolle tonnikalalle, mitä vähän haaveiltiin päästä kalastamaan tuonne syvän meren puolelle, joten tällä kertaa pysytään enemmän inshore-kalastuksessa rannikon puolella. Lähdetään katsomaan jotain. Katsotaan kohta vähän mitä lajeja siellä on tarjolla, mutta ensin heittämällä tai vetouistelemalla ja sen jälkeen lähdetään vielä pohjalinja kalastamaan mahdollisesti riutan ympärille. Maybe slightly slower. Yeah. That's pretty good. So Finn, first time fishing. How does it feel? Do you feel like you're gonna catch a seal? Maybe rather a tuna. Oh, nothing that time. Yeah, the seal took the whole fish. Oh, really? Yeah. So what was this called again? Kartunko. Kartunko. That's a common name. Yeah. Only Atlantic Benita. That's a proper name. Atlantic Benita. Atlantic Benita. Okay. Selkeästi tonnikala sukulainen. Pieni tonnikala kaveri. Täytyypä kaivaa mikä sen nimi on Suomessa. Ai et. On muuten kaunis kala. Ihan pelkkää lihasta. Hirveellä voimalla. Has a lot of power when it hits. Hurjat terävät pienet hampaat. Oho. Tässä on, can you film close here? No hienosti nuo kaikki takaevät menee kuin pienet purjeet. Pystyy tosi tarkasti ohjaamaan ja uimaan hirveätä vauhtia. Okay. Okay. No niin, nyt on pari tuntia kalastettu. Seurailtu täällä sekä hylkeitä että lokkiparvia parempien kalojen perässä. Yksi kala on tullut veneeseen ja yksi on jäänyt hylkeen suuhun kuin ihan veneen vielä. Keli on aika hurjan tuntunen, vaikka kaunis päivä ja selvästi hyvä keli onkin, mutta noin 2-metriset aallot, niin kerrotaan tästä heittelyvenettä aika mukavasti. Ei paljon auta olla ankkurissa, vaan liikutaan tuulen mukana jonkun matkaa parven vieressä. Heitellään sinne parvea kohti. Toivotaan parasta ja väistellään hylkeet. Hyvä kala tälläs kiinni. Katkes vapaasta, kelaa sitä kampi. Joo, hirveen taistelu pistää näin pieni kala vastaan. Aiet. Siinä on pari komeita Atlantin tonnikala. Ei ehkä ihan sitä koko luokkaa, mitä tonnikalan kanssa usein ajatellaan, mutta kilon pari kaloja, aivan hurjia tappeluja. Uusi kala listalle. Aikamoinen päivä. Tässä on hetki istuttu terassilla sen jälkeen Suomessa tonnikala pihviä hienossa ravintolassa. Ja täytyy myöntää, että
ymmärrän miksi näitä kalastetaan ja miksi niitä täällä syödään. Suomalainen purkkitonnikala ei ihan matsoa hienon ravintolatonnikalan kanssa täällä pyyntipaikkoja lähistöllä. Mitäs meillä Marlani jäi mieleen päivän kalapalasta? Delfiini. Delfiini jäi mieleen? Kyllä. Se on hyvä. Kauniita kaloja löytyi. Täytyy myöntää, että kalan nimi oli sarda suomeksi. Ja korjaan sen verran aiempia, että kyseessä ei ole suoranaisesti tonnikala, vaan makrilliheimon kala, joka on hyvin lähellä tonnikalaa muotoonsa ja lajinsa puolesta. Opastoiminta täällä etelässä on tietysti aina mielenkiintoista seurata, kun oppaita Suomesta kun tietää ja tuntuu. Aika erilaista oli kalastusopas elämä täällä. Eli veneessä oli kaikille valmiina käytännössä rattiroja. Siellä oli pohjaonget, siellä oli vetouisteluvehkeet ja heittovehkeet kolmelle, kuten sovittu. Mutta vähän oli mielestäni hassua se, että yksi niistä vehkeistä oli aina kipparilla kädessä. Kun kalapaikalle saavutti, niin ensimmäisenä kippari nappasi vavaa ja meni heittämään sinne paikalle. Ja sitten jos sillä nappasi kalaa kiinni, niin se äkkiä löi sen vavaa jollekin toiselle käteen. En nyt useampaa kalaa sille onneksi osunut, mutta hassuja juttuja. Ja toki Suomessa kalastusvälineiden laatu on selkeästi niin kuin hyvin korkea. Tänään vähän meinas käydä hassusti, kun kesken sardan väsytyksen niin katkesi kelasta kampi käteen, mutta näitä sattuu ja aika paljon hauskempi voisi olla, jos olisi omat sardavehkeet mukana, eli varmaan suomalaisella haukisetillä esimerkiksi niin pärjäisi aika hyvin, kun olisi isompi haspeli kiinni näiden kalojen kanssa, mutta ihan upea kokemus. Aika hurja keli oli. Tämä kuvittelisi, että jos katsotaan, että tänään hyvä keli lähdetään kalalle, niin sitä olisi kuvitellut, että aallon korkeus, keskikorkeus olisi alle 1,8 metriä. Mutta siellä oli parhaimmillaan yli 3 metriä aaltoa ja siellä sitä sitten kelluttiin ja nokeltiin. Mutta aika hyvin toimi tuollaisella katamaraniveneellä, niin hienosti kulki ja oli hirmu tasapainoinen vene kyllä tuohon ympäristöön. Käytiin Robben Islandin ympäri kiertämässä ja nähtiin pingviinejä, nähtiin delfiinejä, nähtiin hylkeitä ja saatiin vielä kalojakin, niin aivan upea päivä. Ihan aivan ehdoton kokemus. Ei mitään, kiitos jälleen mukana olemisesta tälläkin seikkailulla ja eikä me tässä kohtaa, niin toivotetaan näkemiin ja kohti seuraavia seikkailuja.